homous on sairasta, vitun likka, polttakaa toi. Tällaisia viestejä ja kommentteja mä saan somessa ja se ei todellakaan ole ok. Tollainen huutelu jättää jäljen kaikkiin, ketä haukutaan somessa. Nää on aidosti vakavia asioita ja mulla on kyllä omat keinot, miten mä suojaudun kaikista pahimpia kommentteja vastaan. Mutta jos somen puhekulttuuriin voitais pikkusen muuttaa, niin se olisi kyllä ihan mahtava juttu. Mulle tasa-arvo, suvaitsevaisuus, positiivisuus on tosi tärkeitä asioita ja mä haluun tuoda niitä esille sekä mun somessa että somen ulkopuolella. Musta olisi mahtavaa nähdä muutosta pian siinä, että miten me kohdellaan toisiamme somessa. Mulla on unelma siitä, mitä mä haluan tehdä ja mitä mä haluan olla ja mä todellakin aion tavoitella sitä. Negatiiviset kommentit ei pysäytä mua eikä saa mua lopettamaan tämän unelman tavoittelemista. Kenenkään ei pitäisi jäädä somehuutelun tai someuhkailun kanssa yksin. Ja nyt meillä onkin mahdollisuus laittaa nämä ikävät kommentit eteenpäin someturvapalveluun. Ne antaa lakiapua ja kertoo, miten huutelijat saadaan vastuuseen. Nyt meidän pitää vaan olla rohkeita ja puhua asioista ääneen. Ja näin somekin muuttuu meille kaikille pikkuhiljaa paremmaksi paikaksi.